Mihin se meni? Kristiina alettiin huolia hauta. Astui kolmatena häijänä kuoleista. Astui ylös taivaan. Astui isän kaikin valtiaan oikealla puolella. Ja siellä on tuomitsella. Eläviä ja kuoleita. Tuo on vähän rammu tuossa väliin. Pyhän henki, pyhän yhdessä seurana. Pyhän yhteyden synkien. Anteeksi antamiseen, ruumiin ylös nousemiseen ja iankaikkiseen elämään. Aamen! Mä luin teillä juttua. Huomenna on kirjas torstai. Niin on. Paskiainen lasketaan. Paskot aikaa alkaa. Mitä helvettiä? Wow. Where the fuck is he? Bro, look, bro. Look at this. Oh, he's no. Yeah, report them all. Especially Sekio. Tää vittu. It's time for level out. Active. Don't shoot. A really big fucking hole. Come back when you're a challenge. Lol. One friendly operator remaining. Four last stops standing. The diffuser has been secured. 15 seconds left. 10 seconds remaining. 5 seconds remaining. Diffuser is active. Protected at all costs. Op 4 eliminated. Friendly mission successful. Nice. Tämä on hyvä, tämä on pikaruni. Eissi peli. You must locate and defuse a bomb. Ready to breach. Breaching active.
located a bomb. My charge got compromised. Selma. En sano Aceä. Vittu. No ihan sama. Mutta sinä kuollut porukkaa paljon. Au. Juuna. Mitä smoke? Mä etin tuon vitun talo, että ei vitun ais. Mä haluan vähän pelata tätä klassia väärin, mutta jos niinku... Pistu lässä, pitää kokeis. Tuossa ei elää biikkarissa. Munaa! Munaa, munaa. Ja sitten näemme kaksi karbinellasta. Munaa. Lisää munaa. Ai vittu, kuolin. Voi vittu. Mä annoin ihan vitusti munaa tuolla. Ei, se on tossa edessä. Munaa. Mitä tässä on kaksi öisi tyyppi mun edessä, hän ei ammu mua. Mä revasin apua. Saatana. Mitä fi... Mä oon täällä. Mä hiilaan sieltä hiiliä sulle. Pandake. Miten ne ei ammu tuo? Miten ne ei ne ampunut mua? Mä ammuin ne vaan vittu sen jälkeen kun mä revasin sut. Mitä vittua tos tapahtuu? Kyllä ei läski. Eikä mä pelkää nyt tapahtuu samaa asia mitä viimeksi. Ei. Mitään sellaista. Ei mitään sellaisia vittu. No miten menee? Autari. Ha? Miten menee? Ihan vittu jees. Ottakaa mut kyytiä. Ei mitäs muuta. Tuu vaan kyytiä. Mennään paukuttaa menoa. Noniii. Mä otan nää sitten mukeitit. Okei. Voi vittu. Suomi ei. Voi vittu. Vai et tämmöstä. Ai vittu. Kun me vedettiin HP-ta. Mitä? Oho, mitä vittu kävi? Mitä vittu, kun ampuu? Kuolee päin. Taas tästä. Ai ai ai. Tää on tää vakas keitti. Me ei ikinä. Ei ketään luo, että tää tulis auto. Joku häkkää. Vihuista. Saapa mun talo läpi tuolla pitu hakkaan. Pääsiks täs sillasta? En mä tiedä. Me ei vaan sinne vasemmalle. Se ei pääse. Sinne vasemmalle vaan. Ei, ei, älä tee sitä. Älä tee sitä, ei se mahu. Pukalta. Sinne vaan. Pela auki. Kaikki kyydis vittu. Eiku muu mä tuolla. Siinä joku. Moro. Ei! Eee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 
Hän ei tuu... Hän ei tuu... Täällä on ikuinen spawner. Kattokaa, kun missä virtus mä oon. Tukaa revaa mut. Täällä on spawneri vihuille.
En! Paskas mä tää. Pois! Älä. No joo, mä tällä hogilla vaan counterasin niiden Doomfistit ja pallot ja sitten... No. Mut se mun stunni sinne ekal pointilla oli aika haakuskan näkönen. Onks tää se? Tää varmaan on se. Varmaanko? On. Ei vittu. Tää oli kyllä haaskan näkönen. Kaks putoa alas yhdestä stunnista. Miks sä oot hurt? Mä otan kaks saa mäkeä. Oliver varmaan. No mitä vi... Just. Se oli aika vitun random tappo. Mikäs tää on C4? Joo. Olisin asettanut pommi johonkin siellä sneakisti, mut ei. Joku randomi rupee lyömään vittu. Jostain vitun syystä mua tietenkin. Taas rasistista profiilista. No älä vitus. Ei sä tiedä mitään vittu. Mä olisin asettanut pommi jonnekin sneakisti, mutta ei. Niin se meni. Moi. Miten mennä? Vittu sen kohan. Ammun sua. Ammutko? Ammun. No just. Tuo varmaan se osu suhu. Just sopivasti. Viivi, mä tapoin vaan hengen Soliveri, sori. Hei! Hei, vittu se ase ei tullu ees käteen. Se ei ampunut. Nyt mä ainakin näen, et sillä on melon momper. Mieluummin ampun ton ravu kuin Joona. Joo, eikä käte melon asetta. Tää kun juttu, et nää käyttää ne bananeja. Vittu melon. Banane ei oo melon. Sä käyttää nyt vittu kanojakin koko aika. Ota toi kone musta vittuu. No, ole hyvä. Mä vähän epäilyt tää. Mitä se muu mennä on? Täällähän mä. Vähän munaa. Mitä? Mikä toi oli? Mitä tossa tapahtuu? Se vittu saa päälleensä kuolit insta. Se vittu nyt kone ajoo. Se teepa. Se on nyt sinä vittun vammana. Mitä aseita? Jos mä oon joku pullon kiinnissä. Tää vittu. Kone. Sä vallisit teepoon sit on ton seinäpäin ja kuolit. Kello on niin nopeasti pystyy. Rämpää vois kakkosta. Pitää rämpää mua se kaksi. Okei. Okay. Mitä tapahtuu? Connecta server has been lost. Okei. Okay. Selvä. Vähän tyhmä bugi. Pakko myöntää. Meidän megan pääs. Minun pitäisi kyllä tänne kääntää niin vittu koukeen. Niillä on dynymastos, dynymastos. Aha. Dynymastos. Ei mulla ainakaan renderöidä. Tuossa on mä nää. Mä etsäs nää se. Joo mäkin nää. Osoin. Osoin. Ankkuri. Ankkuri, pistä ankkuri Joona. No mutta Oliverille sanot. No miksi mä nyt sillä sanoin? Molemmat hyppäs alas. Molemmat hyppäs alas. Joku tykitetään. Yks kuoli. Hyvä Joona. Okei. Mä otan ton ruori paskaks. Tu minkään näkönen. Joku neekerinilla afro. Liukkuu täällä ilman, että se kävelee. Tää ihmettä. Sä pitäis liikuta jalkoja, sä vaan liikut. Vittu lapsi on kaljassa. Sipas sinne kalat tähän. Mitä vittu sä liut emotellas? Sitä mäkin katoin.
Akuankka vetää siellä. Voi jumalauta! Mitä? Toi on häröä. Vähän joo. Ai vähän. Tää näyttää pelottavaa. Mitä? Minun tää screenshotti näyttää vaan kauhealla. Oh my god, vittu, tää on väärä meininki. Ja muu ois hyvä. Voit ne vittu makailla tohon maahan, en mä voi penkoa. Ei mulla on makoilu emote. No vittu, kenellä se sit oli, saatana? Mulla. Alas maahan. Perkele. Maahan sulla missä ei mulla oo ku tota... Oota, mä kato. Mulla on tää vaan ja sleep. No on se sleepikin vittu parempi. Mä sleep. Joo, mä tunkelen. Näin. Oho. Oi vittu, oi. Jaa. Jaa. Oi vittu. Mikä vittu gruppi, hei. Ei vittu, toi oli vielä parempi. Hei. Takasi. Perkele. Anka ansaitsee kyllä tulla tuhotuksi. Smash. Vittu, tää on just täydellisintä. Joo. Vittu, pegaamis. Niin vittu, tää on vittu hirveän näköistä. Vittu, hirveän näköistä. Mitä vittua? Mä unohdin pormestari teko presidenttis. Mitä? Mitä? Ei mitään. Träni, träni. Lauri. Yes. Jos mä saan täkkerin tästä raidista, niin Joona ottaa sulta bui. Ja jos mä ensin saan tosille 20 pesitä, niin mä saan trauma. Joo. Mitä? Käy mulle. No. Joona tai kysy. No deal. Oi! Mitä? Mikä? Mä olen Kosto Lasselta. Mihin mä kuolin? Mulla ei oo stand video klippi. Ei mullakaan. No mä voin ottaa klipille. Ei upotaan. No mitä? Vittu mikä trän... Ja mun kaatu peli! Mulla kaatu. Vitu Joona! Mitä? Onks se mun peka, että sopa kaatuu peli? Aika paska! Joona kaatu meidän peli, kun heitti meitä fireballia. Mitä? Vitun... No tonne ei pääse enää takaisinkään. No, mikäs siinä sitten? Ei kai siinä. Syö anusta, saatana vanusta. No en syö. Mitä? Me ei päästä takas meidän sessioon. Ei. Niin. What? Joona! Mitä? Joona! Mä lähdin sieltä. Sä heitit meijätkin ulos. No ei oo mun vika. No onhan. Miten? Kakkaa,